Siis, nyt on keskellä NVA:ta, tänne juoksee torniin. Mä heti sanoin, että ne lähti juokseen. Yksi kyttää tota vitun toiselta puolelta, niin en mä voi tää mitään. Aa, mä näen tyypin, mikä juoksi siellä. Joo, ja yksi menee parrakkiin. Mä oon barrakissa käytännössä. Yksi menee parrakkiin. Monelta on ressu. Onko se 7? Pitää ottaa hengitystä täällä. Joo, yksi on vielä tuossa keskellä kiitorotaa ja yksi on parrakin metikässä jossa ja yksi on tuossa mun alla. Kyllä täällä on zombeja niin saatana, että se on ihan sama vaikka vähän akrokki. Ei ne voi hoksata. Mä oon barrakin metikössä. Joo, no siinä on äijä jossain sun lähellä. Ihan NV viereen tuli tää krässi. NVn etelän puolella. Joo joo, hiljaa nyt, hiljaa nyt. Sano jos sä näet täällä barrakin tykönä. Meikälle tulee ylös jätkä. Ihan sinne ylimpään. Mulla on tässä tikkailla kat. Oota. Se kuoli. Kuoli. Ampukko sä sen? Joo. Bandit juoksee poispäin. Siinä on äijä jossain sun lähellä. Minä juoksin poispäin. Niin niin. Mä näin sut. Siinä on äijästä jossain siellä lähellä. Eikö mä vähän niinku juoksin? Tuo on aika puhku mun, että niin kuin esitteli eka itsensä ja mä en joku vittu aivan ihme äijä, en saanut selvästi nimeä. Ja missä jätkä paukutti paljon paukkaa, se oli jo tippunut mun kuvaruudussa. No, siis mä painoin napin pohjaan, mä olin makuulla, pistin napin pohjaan, ammuin 50. Ja kuolitko näin? Joo, kuolin sen krässille, joku ampui. NVltä päin, nipulta. Oliko sinne mitään? Oli siinä joku kamo ainakin, ja sitten joku aseboksi sinne. Olisiko jotain rynkkyjä ollut? Voitais nyt spottailla niitä. Joo, tuolla on vielä samassa kohdassa. Vestipuolella mä menin aidan ulkopuolelle. Joo. Mä en oo varma, että vittu. Arva tyyli peltihallissa on yksi jätkä. Taju lähti. Vaeltaa sinne Eastin mettää aika paljon sampia. Kannattee perääntyä vaan ihan kunnolla. Mä aina sitten kun mä spottaan ne, niin tuut vaikka sopiin. Mä en oo varma oliko tuolla Eastissä äijä vai oliko se zombi. On tämä näkyvyys nyt paska meikä. No äijät äsken ois varmaan päästänyt mut pois tälle. Ai meinaatko? Joo. Mitä ne sanoisit? Se jotain jälkeen sitten, että ajan vittu plää plää plää. Että tarvitko verta tai jotain pasketta? Meillä on sniperi tuolla vestipuolella on ja
kaksi jätkää täällä puolella puhuu jotain semmoista, että antautuneena ase poistuu alas sille. Sitten se kuoli. Joku Greg, eikö se Gregi oli sulla? Mikä vittu? Niinku G-llä alkuva. Ota mä kato. Olisiko se ollut sitten Greg justiinsa? Oi vittu, jos se oli Greg. Greg ja servulainen. Tai Gregu. Vai mikä vittu tuo? Niinku Greg. Tai kuu. Joo, se olikin Rokoruku. Joo, saattaa olla. Eikö se pelaa joku klaanin kanssa justiinsa? Joo. Vittu, kun mä en kuulu oikein kunnolla verta, niin ääni lähtenyt. Eihän spottaat nyt hei miestä? Yks on vestissä, muita ei näy. Lähinnä just täällä puolella oli. Joo, mä koko ajan niinku kato mettää parvekkiin päin. Mä en näe ketään, mulla kato. Joku ampu. Joku ampu. Joo. Kuolin. Ei sä kuolit? Joo. Mistä muka ammuttiin? Sun näkyy... Siluase. Siluase. Ja sä olit ihan siinä sillä... Mä olin ihan sen reunus. Ainoastaan täältä... Iististä pystyis ampuu. Joo. Meikä lähtee juoksemaan kyllä takaisin sinne. Eikä sulla ollut mitään osia edes niinku sillä, että siinä jonkun sen sisällä. Ei, mä katsoin vielä. Tarkistin koko ajan. Mä en tiedä, että pystykö se ampua sitä lattiaa alta niinku meikät. Että jos mulla on mennyt sinne joku ruumiin osa sitä sinne alapuolelle. Kun vaikka D5-kastilla pystyy näin itsekin, että jos menee joku ruumiin osa sinne. Se on ainut, mikä mulla olisi mieleen. Mä kuulin tossa silupussu ääni. Niinkö se olisi ollut varmaan mun alapuolella ja ampunut siitä. No on siellä yllällä ne. Varmaan kiipiä jos ne tornii se äijä. Vittu kun lähtis fillarin tästä kun mä arvoin. Ei vaan tiedä yhtä, että mikä täällä on fillaripaikka. Oho, puhkaa hiki. Siellä tornissa on. Joo, se on se. Sä ampui sitten allalta meikä. Vittu, tuli se alalattia läpi, tuli ruumi. Vähän ärsyttää. Jollain siluassella vielä ampui. No, siellä on kaksi siellä sun puolella ja yksi on vestipuolella. Headshot. Kuoliko se? Täällä polvea osu. Oo, nyt se ainakin kuoli. Tapaatko se tässä nipaa paikassa? En mä tiedä mitä sun nipaa paikkaa, et ihan random paikassa tämän. Joo.